Oikein hyvää päivää, arvoisat katselijat, mitään tästä lähtee pitkästä aikaan. Uusi SC2-kommentoitu videossa vastakkain ovat oikealla yläspavana punainen Terra nimeltään Tölkki T. Ja häntä vastaa sitten alhaalla spavnaama sininen Terra nimeltään Söldner, eli Terra vastaa Terran kyseessä. Ja mappina toimii Zelnaga Caverns. Tässä on ollut tosiaankin pieni tauko näiden videoiden tekemisessä, ja se tauko, mitä luultavimmilla jatkuu muutaman päivän, ehkä viikonkin verran, johtuen siitä, että täällä on pari vierailijaa kylässä, niin siitä johtuen sitten en ollut pystynyt tuottamaan minkälaista materiaalia tuonne YouTuben puolelle, mutta mitä toivottavammin ne vierailijat jossain vaiheessa lähtevät ja pääsen jatkamaan näiden videoiden tekemään ihan normaalisti aikataulussa työn ohella, ja sitten siinä samalla pystyn jatkamaan tuota Ghostbustersia, jota mä itse asiassa viime kerralla lupasin, että se jatkuu seuraavaksi, mutta eipä sitten jatkunutkaan, koska siihen ei ikävä kyllä ole aikaa vielä. Vaikka kaikki sitä haluaakin minun jatkavan ja jatkankin. Se oli sen verran hauska kokemus aloittaa se peli. Ja varmasti pelaa loppuun asti, joten siitä ei tarvitse huolehtia se enempää. Vielä semmonen päivitys tähän alkuun, että uusi pelailu on luvassa tuon Ghostbustersin rinnalle. Ja kuten jos joku noita Alien Breed-videoita katseli, niin sanon siellä, että se on vähän semmonen yllätyspelailu. Ja sitä se tulee edelleen olemaan, joten heti kun on aikaa siihen, niin se alkaa sitten pyörimään minun kanavallani. Ja mä voin nyt pitää paljasta, että mikä se tulee olemaan tai mitä se tulee olemaan. Siitä on itse asiassa tällä hetkellä menossa yksi pelailu suomalaisen pelailijan johdosta. Kyllä näin vissi on ilmeisesti, mutta en välitä siitä, vaan me koitetaan sitten tehdä vähän erikoinen pelailu siitä. Tai minä. Ja saa sitten nähdä, että mitä siitä oikeasti sitten tulee. Vai tuleeko yhtään mitään. Sähläystähän saa aina tämä pelailu on, joten saa sitten nähdä, kuinka nopeasti ja surkeasti me sählätään sitten itse siinä pelissä. Amarin, eli itseni tuntien, voin sanoa, että hurjaa, tylsää, toilet-humoria on luvassa. Ja kaikkea semmoista turhaa paskaa, mitä tässä yleensä omissa pelissä on luvattu moneen kertaan ja nähty. Mikään kauhupeli kumminkaan ei ole kyseessä periaatteessa, joten älkää odottako mitään kunnon huutamista. No, kumminkin päivityksessä päivitykset sikseen jatketaan tätä kommentointia tässä videossa. Wormholelle muuten semmoset terveydestä. Aika nopeasti kaveri on kehittynyt tässä pelissä, mitä mä niitä ensimmäisiä replay-filuun näin. Ja hän itse asiassa on pelannut vieläkin ja laittanut ei nyt mitään kommentointivideoa omalle kanavalle, mutta kumminkin SC-videoita. Ja on itse asiassa aloittanut sen SC2-kampanjan jonkin ajan, onkin aikaa sitten, en muista koska, mutta jos haluatte nähdä jotain SC2-kampanjan videoa suomeksi kommentoituna, niin menkää tämän Wormhullun kanavalle, ja sillä varmasti sitten löytyy jonkinlaista pelailua siitä. Mä en kumminkaan singleperistä pitää videoita tänne omalle kanavalle tee, koska se on aika, ei sen pitkään, mutta saattaa tulla muutama aivosolu siellä tuhottua, kun jos mä lähtisin pelaamaan. Mä oon tosiaan kaikki single player achievementit saanut, joten jos niitä videoita siis mä voisin tehdä, että ole jotain vaikeuksia saada joku achievementti, mä voin kyllä näyttää, että miten se on mahdollista. Yksi kysymys on ollut se, että miten mä oon saanut esimerkiksi, mitä mä oon päässyt Brutalilla viimeisen kentän läpi, niin se on uskomattoman helppo kenttä Brutalilla, jos sulla on se mind control device, eli pystyy ottaa serkkien yksiköitä haltuun, niin viitäs pämmät vaan ympäri ämpäri, sulla on 300 mutaliskia, 300 broodlordia sen jälkeen, niin se on aika helppo sitten sen jälkeen voittaa se kenttä. Mutta takaisin tähän peliin, jossa sitten nämä kaksi kohtaa ovat tässä keskellä. Kyllä kohta muuta Marauder on tullut pelikentällä, muuta Marine, ja tällä Zölnerillä on itse asiassa aika hurja Marine-pallo, ja hän näyttää siltä hyökkäävän tämän tölkkiteenkin kimppu, muutama Marauderin kimppu, mutta kumminkin Marauderin. Nämä läskit pallotukset karkuun, ei käynyt tuon Zelnakatorin kautta, että olisi nähnyt, että onko tuolla perässä tulos lisää, ja siellä on nyt lisää Marauderin tulossa tuollakin, joten saa nähdä, kuinka tölkkitee tämän Zölnerin Marauderin armeijan voittaa. Muutama Marauderin tuli
kentälle. Hän ei näe tuonne ylös, joten tällä tölkkitellä haikraakilla ainakin jonkin aikaa, joten tästä tulee se ensimmäinen kunnon mähinä, jossa nämä muutamat marinerit. Kyllä miten luultavimmin voittamat nämä marinerit, jotka eivät pysty kyllä tämmöistä marinea joukkomättyä vastaan sitten tappelemaan kunnolla. Nämä marinet voittavat, kun voittavatkin nämä marinerit, joten lisää on tulossa. Ja tölkkitellä on pakko ottaa muutama SCV pois. Itse asiassa ottakohan no melkein kaikki tuolta Mirallaista pois, joten nämä SCV tuhoutuvat kuin tuhoutuvatkin tässä tappelussa. Nämä marinet sitten hoitavat nekin pois. Ja näyttää todella pahalta heti varhaisessa vaiheessa, että kuinka tölkkitellä tästä tilanteesta pääsee karkuun, vai pääseekö ollenkaan. Marinet kyllä tekevät huimaa vahinkoa marineihin, kuten huomaatte. Ja tällä menolla mitä luultavammin tölkkitee tämän tappelun voittaa, koska hänellä on tollekin tuntuu stimmi jo päälle, ja muuta Maradine stimmi, niin se on kyllä aivan helvetin tehokas näin alussa peliä. Itse asiassa ei tarvitsisi olla alkuka peli, niin aika myöhässä vaiheessa se on tolla kätevä siitä huolimatta. Ja tämän high ground edun takia tölkki se saa ilmaisia fragejä tuolta oman pienen letsin päältänsä, ja se pakottaa sitten Zöllnerin peruuttamaan nämä marinet pois. Hyvä alkupussi alkuun, mutta ei tarpeeksi hyvä silti, koska tölkkitee meni parempaa tekkiä kuin Söllneri, ja siitä johtuen sitten me vähän luulen, että tölkkiteellä on pieni etu. Ehkä vähän ekonomisesti kumminkin takana tämä tölkkitee, koska hänellä todella on muutama mule kentällä, mutta koska hän meni tuonne SCV, niin se on aika paukku aina yleensä ekonomian kannalta. Sitä huolimatta kumminkin Söllneri jatkaa tätä marine-massan bildiä. Itse kyllä vaihtaisin tässä vaiheessa johonkin muuhun, mutta jos Zöllner meinaa, että sillä pääsee läpi, niin mikä siinä? Kun tässä samaan aikaan sitten tulee seuraava tappelu, jossa Zöllner hyökkää tällä massamarinen pallolla niin sanotusti. Ja tölkkitee perääntyy oman high groundin, tai tämän ramppinsa perälle. Ja tästä syystä sitten stimmaamat yksikkönsä nämä marinet eivät varmasti voi yhtään mitään tuommoiselle muutamalle M-pallolle, joka tuossa keskellä pyörii. Lisämarinat on tuossa tölkkiteen rampille, mutta nämä marinat sitten peltävät pois. Ja näyttää siltä, että hän ei uskalla enää hyökätä. Jänne juttu sen puoleen, että tölkkiteen ei ramppia blokannut ollenkaan, eikä muurannut umpeen. Se olisi tietysti pikkusen aikaa, totta kai, viivyttänyt tämän Zöllnerin hyökkäyksiä. Mutta kuten huomasitte, niin se ei paljon kumminkaan sitten loppupeleissä tätä tölkkiteetä hetka ottanut, vaikka nuo SCV:t kuolevat tuossa tappelussa, mutta siitä huolimatta hän on päässyt hyvin takaisin peliin. 3 räksiä on tullut pelikentälle, 1 factory, ja alkoi hän tekemään sitten siikatankkia Starportti kanssa, joten ilmeisesti jonkinlaista MMM-palloa voidaan odottaa tästä, eli Marine, Marauder ja Medivac, joka on yleensä aika tehokas, ei yleensä, vaan se on aina melkein tehokas mitä tahansa ryhmää vastaan, eli sitten sieltä tuu jotain protossia haitemplareita ja stormaa semmoisen pallon pois, tai sitten esimerkiksi tankkeja, jotka repivät kyllä pallon pois erittäin nopeasti. Kummassakaan näissä ei ole yhtään attachmenttia. Yksi medivac on tulossa tuosta factorista. Ilmeisesti tölkkitee teki vain tuon factorin sen takia, että hän saa tuon starportin pihalle, ja sitä myötä sitten medivackia kanssa. Mutta M-pallon tekeminen on kyllä hyvä counteri tämmöistä M-palloa vastaan, joka ei nyt mitä luultavammin sitten voi yhtään mitään. Tässäkin huomataan, että taas Zöllneri hyökkää, mutta stimmattujen Marauderin ja Marinen voima tuolla taustalla, niin se on kyllä niin iso, että tuo M-pallo voittaa nämä Marinet helposti pois. Minkälaista hurjaa mikroa ei kyllä kummallakaan pelaajalla ole. Ja mikrolla nyt tarkoitan sitä, että jos joku sun yksiköstä haavoittuu kesken tappelun, niin klikkaat sitä täältä. Ainakin itse teen niin, että kun nämä värit täällä muuttumat mitä punaisemmiksi, sitten klikkaat sitä nopeasti ja lähdet karkuun. Ja sitten mitä luultavammin sitten se toinen pelaaja, ne kaikki yksilöt, jotka on ampunut sitä, niin AI, eli tämä tekoäly tässä pelissä seuraa sitä yksikköä, ja sitä myötä sitten antaa sinulle lisäaikaa saada free shotteja. Se on semmoinen aika hankala juttu tehdä itse asiassa peliaikana, mutta sen kun kerran osaa ja hallitsee, niin etenkin uusia pelaajia vastaan, niin sä voitat aina ne tappelut. Jos armeija on pikkusen pienempi kuin vihulla, niin sieltä huolimatta sä voit voittaa, jos sä osat mikro omat yksikkönsä oikein. Moni pelaaja tätäkään ei vielä tiedä, koska ovat uusia SC2-pelaajia, mutta nyt varmasti tiedätte. Sen osaaminen on eri asia,
Mutta harjoittele tekee mestarin ja kannattaa tehdä ne single player challenget, jotka löytyvät sieltä, kun menet tuohon single player kohtaan alkuvalikossa ja siellä on challenges, niin tehkää kaikki ne läpi, ne auttaa aika paljon loppupeleissä kyllä tämän pelin pelaamista. Yksi tankki on tullut pelikentälle Zönnerillä, ja onko siellä tulossa kenties Thori? Kyllä. Thor is here, elikkä meidän Schwarzenegger-imitaattori Thor tuli pelikentälle. Ja Zönnerillä on yksi SCV tuolla itlamassa, jota ei kannattaisi kyllä missään vaiheessa peliä antaa näitten omien työntekijöiden illata, vaan jokainen niistä on tärkeä. Heidän kannattaa pistää töihin tai rakentamaan tai ihan mitä tahansa, vaikka pistää tuon torin selän taakse ja sitä kautta sitten korjata sitä, kun tulee hyökkäys. Kaksi Factory, jossa on Techlappi ja Siikemode on juuri valmistautunut, joten yksi siiketankki nyt tuossa keskellä ei varmasti puolusta yhtään mitään, koska samaan aikaan tölkkitte tekee sitten ilmeisesti jonkinlaisen medivac probin ja täällä ei ole tollakaan sensuustaudu tai mitään muuta, joten hän ei varmasti tätä näe, joten tölkkitte pääsee sitten suoraan tämän Zönnerin peissiin ja suoraan Mineralainin taakse ja suoraan SCV:tte päälle ja nämä muutamat marinit ja marinit sitten hyökkävät näiden kimppuun. Marinit hyökkävät saman tien näiden marauderin kimppuun. Ei kumminkaan saa tuota medivekkiä vielä pois. Yksi marauderi kuolee siinä, yksi medivekkiä kuolee siinä. Nämä muutamat marauderit sitten tuhoavat ja saivatkin tuhottua Command Centerin, joka on kyllä aivan kauhea isku kyllä Zönnerille, ikävä kyllä. Se on aina kun saa oman pääpeissin tuon minkä tahansa päärakennus rodulla nyt pelataankaan, niin sen saa pois, niin se on yleensä aivan järjettömän iso isku. Etenkin siinä vaiheessa, kun toisella ei enää ole varaa tehdä uutta pääpeissiä, joka maksaa tuollakin 400 mineraalia teraneilla ja protosseilla, ja sitten hatcheri serkeillä vain 300 mineraalia, joten se on yleensä semmoinen kohta peliä, joka saattaa pilata kyllä pelin aivan täysin. Mutta tässä tulee taas hyvä idea siinä, että kannattaisi kannata mitä vihu tekee, niin yleensä jos mediväkkejä näkee, niin sä voit melkein ottaa MMM-palloa, tai sitten yleensä se droppi, joka on kyllä semmoinen ärsyttävämpi luonnepiirre näillä marineilla tai terraneilla. Aina sanon marineiksi, niin se jostain kumman syystä. Yksi tankki on tuossa keskellä, mutta minkälaista tuotantoa ei kumminkaan ole valmis tällä Zönnerillä. Joten vaikka tuo tankki onkin tuolla asemassa, mä luulen, että tämä pallo varmasti pääsee läpi, jos ne saavat yhtään noista rakennuksista pois. Ei saa. Kyllä tuo tankki olisi varmasti repinyt nämäkin muutamat marinit helposti pois. Tämä M-pallo kumminkin lastautuu sitten medivackien sijasta tuonne medivackeihin, ja medivack pudottavat suoraan tuon tankin viereen tämän M-pallon, joten nämä muutamat marinit ja marinit sitten tuhoavat tuon tankin, ja alkavat sitten tuhoamaan reaktoria jonkin kummallisuudesta, eikä tätä muutama tori, jotka taustalla sitten putoavat aivan naurettavan helposti, koska nuo marinit tekevät aivan älytöntä vahinkoa suoraan noihin tekki-yksiköihin ja low-tire-yksiköihin, joka nyt ei nyt voi sanoa, että tori mikä low-tire on, mutta kumminkin ne tekevät aika järjetöntä vahinkoa ihan mihin tahansa yksikköön periaatteessa Marauden, joka maassa on. Sen takia tuo Stimmi on vähän overpowered, jos minulta kysytään siis Maraudenella. Totta kai S1:stä voimme muistaa, että Marinella tollakin oli tuo Stimmi-päkki, mutta tarkoitin lähinnä tuota Marauderia, jossa tuota Stimmi on kyllä aika helvetin kätevä juttu. Älkää unohtako sitä. Hyvä peli kyllä tölkkiteltä sen puoleen, että hän ei panikoinut tuossa alkurussin jälkeen, vaan kylmästi alkoi tekemään uusia maraudereja ja sen jälkeen sitten veti, vaikka se olikin uhraus nämä SCV:t heittää tuonne pelikentälle, mutta se oli pakko, joten hän sitten voitti sen kautta. Hyvä peli, ei mitään erikoista kyllä tuossa alkurussissa, joka yleensä tehdään melkein joka liigassa itse asiassa, niin hyvä peli, ei valittamista, GG, lisää. Niitä videoita saa lähettää tollakin sinne amadsc2@gmail.com, joten kaikki, jolla on jotain lähetettävää, jos videosta olette ylpeä, niin lähettäkää sinne. Se on moro.